Joku on tehnyt Raumaa. Kaksi Raumaa kartta. Otetaan toi ensimmäinen Rauma. Ota. Challenge. Mä en oikeesti osaa lukea karttaa. Ollaan vittu, se on sun ongelma, tuolla. Etu. City Marketti. Eikö mä Olli lähempänä? En mä nyt tiedä mikä, millä kadun sittari on. Jos mä nyt arvaan väärän risteyksen. Ei. Lol. Mä kuljen tästä aika paljon, mä tiedän missä tää on. Etkö se tarkoittaa, että se on... tossa. Miks nää kuvat on ihan vinossa? Siis nää kuvat on ihan hito vinossa. Mikä näin vaivaa? Mikä vitun portti tossa on? Niin, se näyttää... Oota, mitä siinä lukee? Vipavaarti! Okei, eli me ollaan Venäjällä. Ei olla Venäjällä, me ollaan joku Euroopassa. Mä löysin USA:sta tien 30, missä se 23 on? Missä mä tykkään, kun tää on vittu hirveä slummeja, se on joku pitkä. Joo, joku aasi tuon sanoi. Sit kun käännyt ympärin, sit sulla on vähän järkevämmän näköinen. Mä käännyt ympärin, vittu paska meri. Täällä on juttu, mikä nimi on Minecraft. Minecraft. Very hard. Vedetään tää challenge. Mikä on joku, mikä vittu on Minecraft? En mä tiedä, vedetään tää. Bonjour! No missähän me mahdetaan olla? Sami, se on yhden kaupungin alueella. No tykkää toi... Klikkaa siihen, mihin sä spavnaa sut heti aluksi, niin sä saat pisteen. Miks sen nimi on Minecraft? Tää seuraava on se talo sisällä. Niinku jonkun talon sisällä. Joku kirkon saakele. Mies oikein on mitä? Hei! Missäs tää nyt sit olikaan tää yks? Meillä silloin opetettiin uskonnos, missit on, niin toi, mitä... Aivan sama sä ja sun vittu uskontos, saatana! Ei, meillä opetettiin uskonnotunnille, missä päin maailmaa toi hiton muslimien avaruuskuutio oli, mutta... Avaruuskuutio! Avaruuskuutio! Mikäköhän kumma tää saattais olla? En mä tiedä, Ah, nice! Eli erittäin mukava, mä tiedän täsmälleen mistä... Valtteri on varmaan vittu käynyt siellä, kun... Mä kyllä muistan, että missä päin tää oli, mutta... Ai. Puerto Maldonado. Mitä hittoa mä ajattelin? Kuka vittu pisti? Älä eilä koske. Mä muistin Indiana Jones elokuvat väärin. Aha, hei. Hyvää päivää. Missäs päin tää sit onkaan oikeesti? Etelä mä pistin jotenkin satana homon paikkaan. Kuka vastas vittu... Marylandin vittu osavaltion ton Golden Grade vittu. Mikä se oli? Mikä Maryland? Mä muistan, että se oli New Yorkissa. Valtteri! Yes. Mikä vittu? Mä otin niinku Amerikan rannikon silta, ja se oli siinä. Mä katsoin New Yorkista pisimmän sillan, mikä mä löysin. Miten sä tunnistat, mikä se silta se oli? Ei nyt saa! Ei kun mä luulen, että se on New Yorkissa. Missä pisti The Golden Gate Bridge on sisämaassa Washingtonin osavaltiossa? Mä luulen, että siellä olisi ollut jotain vettä. No sitten... Mikä tolle joku vittu pato? Sisämaassa! Joku pato saatana, niin isti pisti siihen niin saa. Mistä on joku kyltti? Ai tässä ei voi niinku edes liikaa No toihan itseasiassa on hyvä. Tää näyttää meidän ala-asteelta. Tää on kokonaan kultainen ovi, toi iso. On. Matkamuistomyymälä. Jes, matkamuistomyymälä. Mitäs tässä lukee? No en mä ymmärrä tota kieltä. En mä tiedä missä, mä en tiedä yhtään missä tää paikka on. Äkkiä zoomaa ihmisiin paikan nimi. Ootas. Tää vihreä paitasi. Hei, mitäs tossa lukee? Kahve... Täällä jotain postimerkkejä. Hitto! Tää matkamuistomyymälä on ihan crippled. Tossa on semmosii I love paitoi. Mitä se lukee? I love. Toi on niin vääntynyt toi paita, ettei sit saa selvää sit tekstistä. Hei. Yes. Mä häviän tämä. Yes, postikorttei. Niis lukee kirjaimellisesti missä nää on. Mä menen suoraan zoomaan täysin keskelle tätä paikkaa. Noi. Make yes. Sillä lailla. Tuo lukee Despacito tossa talous. Joo, siin lukee. Joku asuu täällä. Keskellä ei mitään, on joku kauhean mansioni. Postilaatikko on kyllä niin vitu American style, että hyi helvetti. Missä on Venezuela? Tää kuulostaa vähän Venezuelan kieleltä. Ei sun. Venezuela.
Euroopassa. Tykkä kun mä arvasin, että kaikki ne kehitysmaat on tuolla Etelä-Amerikassa, mutta ainakin Euroopassa. Bruh.